No nyt. Eli kuinka avoimuutta johdetaan? Ja kysymys on lyhyt ja yksinkertainen, mutta vastaus on sitten jo huomattavan monitahoinen ja monipolminen ja monitasoinen. Ja varmaan sisältää tässä, kun mitä tulee nyt tässä lyhyen esityksen aikana pohtimaan, niin aika paljon samoja elementtejä, mitä tässä aiemmat puhujatkin, Erja Heikkinen ja Riitta Maijala, toi jo omissa esityksissä esille, ja hyvä niin, koska jos näkemykset eroavaisivat kovin paljon esimerkiksi opetus- ja kulttuuriministeriön näkemyksistä tai tutkimusrahoittajan näkemyksistä, niin me oltaisiin huomattavan hankalassa tilanteessa. Mutta jos ajatellaan, että mitä tämä avoimuus nyt niin kuin isossa, mä lähden tämmöisestä vähän kontekstuaalisesta näkökulmasta, että mitä kaikkea tämä avoimuus, kun pohditaan sen johtamista, niin mitä meidän pitää, niin kuin, mistä näkökulmista meidän tulisi sitä lähestyä. Ja sehän on tavattoman suuri toimintakulttuuri ja ajatusmallien muutoksen kysymys, niin kuin tässä jo aiemmissakin puheenvuorossa on tullut esille. Itse asiassa kysymys on koko tästä meidän yhteiskunnan toiminnasta ja sen avautumisesta, sen avoimuudesta ja siihen liittyvästä poliittisesta tahtotilasta, mitä aiemmatkin puhujat on tässä jo sivunneet. Minkä tyylisellä toiminnalla, kuinka avoimella toiminnalla me niin kuin näemme, että tämä meidän yhteiskunta kaikilla niin sivistyksen, koulutuksen kuin sitten taloudellisen hyvin kasvun ja kaikenlaisen hyvinvoinnin osalta pääsee eteenpäin. Ja siitä tietysti sitten siitä seuraa niin kuin syötteitä siihen, mitä tutkimusorganisaatioita, yliopistolta, tutkimuslaitoksilta, eri tutkimusta tekeviltä yhteisöiltä, yrityksiltä tässä yhteiskunnassa odotetaan. Ja se edellyttää tietysti näissä organisaatioissa sitten strategisen tason johtamista, jos niitä asioita ja kun niitä asioita halutaan edistää. Mutta mitään ei tapahdu, ellei tämä toimintakulttuuri muutu teoiksi ja toiminnaksi niin sanotusti arjen tasolla. Eli mihin Erjakin viittasi, että muutama friikki ei riitä, vaan täytyy tämä toimintakulttuuri ja nämä tavoitteet ja toimintatavat ulottua läpi koko organisaatio. Itse asiassa tämä arjen tasohan on kaikista se tärkein taso. Me saadaan täällä puhua itsemme kyllä keskenämme avoimuudesta ja sen hyödyistä ja tavoitteista ja visioista, mutta jos ei meillä niin kuin toiminta muutu avoimeksi, niin kovin pitkälle siinä ei päästä. Ja tämä siis koskee siis tämä muutos ja tämä toiminta ja kehittäminen, siis yhteiskunnan kaikkia tasoja. Mä nyt huomaan, että tuosta mun itse piirtämästä minun hienosta kuvasta puuttuu, no tutkimusrahoittajat täytyy siihen lisätä ne vielä, mutta että poliitikot, ministeriöt on avainasemassa tässä yhteiskunnan avoimuuden lisäämisessä, me akateemiset johtajat strategisen tason johtamisessa, kansalaiset, yritykset, muu yhteiskunta sen tiedon hyödyntäjänä, käyttäjänä ja itse asiassa yhteistyökumppanina siinä avoimuudessa ja tietysti tutkijat sitten omassa toiminnassa. Minä tuun näitä kaikkia lyhyesti tässä käsittelemään, mutta tietysti kun oma toimintani on tuossa strategisen johtamisen tasolla, niin ehkä se painottuu tämä mun puheenvuoro pikkusen siihen osastoon. Mutta niin kuin tässä jo aiemmin on tullut esille, niin Suomihan on asettanut ja tämä ATT-hankkeen myötä asettanut itselleen tavoitteeksi olla johtavia maita tutkimuksen avoimuudessa tähän vuoteen mennessä. Ja niin kuin tuossa edelliset puhujat todisti, niin pitkälle on jo päästy. Ja hyvä niin, ja tuohon tutkimus- ja innovaationeuvostonkin tavoitetasoon ja strategiaan paperiin jo viitattiin. Eli kyllä meillä tätä poliittista tahtotilaa niin sanotusti julkilausuttuna tässä yhteiskunnassa ihan mukavasti on ja siinä mielessä niin kuin lähtökohta on olemassa, mutta sitten taas, että onko se tämmöinen OKM-erikoisuus vai meneekö se läpi muidenkin toimialojen ja koko sen yhteiskunnan, niin tässä meillä varmasti vielä tekemistä riittää. Mutta minusta tuli aika vaikuttava kuva. Mä otin ihan tuosta Hesarin yhdestä artikkelista tuossa loppukesästä. Se oli näistä digitaalisuudesta ja tiedon niin kuin muutoksesta yhteiskunnassa. Niin aika vaikuttava käyrä, sinänsä yksinkertainen käyrä, mutta kuinka digitaalisen tiedon määrä on kasvanut tässä ihan oikeastaan viimeisen 10 vuoden aikana. Tuo on aika hämmentävä, kuinka se alkaa nousta tuossa 2000-luvun loppupuolella ja nousee lähes eksponentiaalisesti tällä hetkellä. Eli tämä vaan niin kuin kertoo sen, että tämä datan määrän kasvu, sen tuottamisen
kasvu, niin se oikeastaan pakottaa meidät tähän avoimeen tieteeseen ja avoimen tieteen pohdintaan, koska tästä datasta syntyy se oikeastaan se tuote tai se tavara, mikä niin kuin hyvinvointia ja kasvua ja taloutta ja koko ihmiskuntaa nyt ohjaa eteenpäin. Niin kuin Ville Tolvonen, tämä digitalisti eräässä esityksessä sanoi, että data on uusi öljy, eli sen varaan me rakennamme ihmiskuntaa jatkossa. Ja kun me ollaan tietoon suhtauduttu perinteisesti niin kuin tietosuoja edellä ja ikään kuin pitäen sitä niin kuin piilossa, koska se on niin arvokas asia, niin jos me ajatellaan, että se on niin kuin öljy, niin kyllähän se kannattaa sieltä maaperästä kaivaa ja ottaa käyttöön ja tuoda kaikkien käytettäviksi eri muodoissaan. Että minusta tämä on hyvä allegoria tai tämmöinen ajatusmalli, mikä niin kuin siellä pohjalla siihen tieteen ja tutkimuksen ja kaiken avoimuuden taustalla on hyvä pitää lähtökohtana, niin sitten ei tarvitse miettiä, että pitäisikö se avata tai pitäisikö meidän suuntautua avoimesti vai ei. Vaihtoehtoja ei juuri liene. No niin, kun tuossa on todettu myös tämä EU-tason politiikkataso EU-ssakin Moidaksen ja kumppaneiden vahvasti viemänä, niin tämä Open Science, Open Innovation, Open to the World -ajattelu etenee, mutta itsekin on siellä Brysselissä jonkun verran näissä asioissa ollut tekemisissä, niin on käynyt ilmi, että tässä on vielä paljon niin kuin haetaan malleja. Puhutaan tästä European Open Science Cloudista ja muusta, mutta että käytännön ratkaisut on hyvin vielä, sanotaanko, hakuusessa niin sanotusti. Eli tässäkin mielessä Suomella on todellakin vaikuttamismahdollisuus EU-tasolla, että kun me ollaan omia systeemejämme kehitetty ja kehitetään, niin me voidaan vaikuttaa hyvin paljon siihen, miten tämä myös EU-tasolla kehittyy. Mutta on samalla muistettava, että ei rajoiteta sitä katsantoamme vaan Eurooppaan, vaan katsotaan koko tilannetta noin globaalisti, koska käsittääkseni Yhdysvallat on kuitenkin tässä asiassa mennyt aika pitkälle, niin kuin pidemmälle, kun EU:ssa on päästy niistä hyvistä esimerkkeistä huolimatta. Ja sitten taas Aasiassa tilanne on päinvastainen, että me ollaan jossain siinä in between menossa tällä hetkellä näin isossa kuvassa. Mutta tekemistä riittää varmasti kaikissa paikoissa ja kaikilla tahoilla. No, mä otin tämmöisen lähestymiskulman tähän, tätä tutkimuksen avoimuutta, tieteen avoimuutta, datan avaamista ei voi käsitellä ilman, että otetaan samalla se vaikuttavuustematiikka siinä mukaan. Ja tämä on yksi kuva, joka perustuu aika paljon siihen Akatemian tieteen tilaan viimeisimpään raporttiin, jossa erityisteemana oli se tieteen tutkimuksen koulutuksen vaikuttavuus, niin eri se ulottuvuuksia siitä vaikuttavuudesta. Ja niin kuin me kaikki tiedetään, niin tieteellä, tutkimuksella, koulutuksella on tavattoman moniulotteisia vaikutuksia yhteiskunnassa. Ja ehkä tämä tämmöinen niin kuin taloudellisen vaikutuksen, lyhyen tähtäimen vaikutusten tematiikka on ollut viime vuosina syystäkin korostunut, tai syystä tai syyttä, mutta kuitenkin korostunut, mutta täytyy muistaa, että se vaikuttavuus on hyvin laaja. Ja kyllä tämä tieteen avoimuus, kuinka hyvin tutkimus sen tulokset ja siihen pohjaava koulutus on, kuinka avoimesti saatavilla se on yhteiskunnassa, niin kyllähän sillä ratkaiseva merkitys tietysti siihen vaikuttavuuteenkin on. Ja siinä mielessäkin niin näitä ei missään tapauksessa voi, että sitten kun puhutaan avoimesta tieteestä, niin ei voida puhua vain tiedeyhteisön toiminnasta, vaan se on koko yhteiskunnan toimintaa. Tätä yhdessä sanaa tässä on hoettu tänäkin aamuna, ja niin kuin se Suomi 100 hengessä on nyt se tämän vuoden sana, niin se todella sopii tähän tematiikkaan varsin hyvin. No, tässä on yksi tämmöinen nelikenttäjäsennys. Me on yhdessä tätä avoimuutta, avointa tiedettä, avointa innovaatiota ja vaikuttavuutta, sen tematiikkaa myös mietitty tuon Demos Helsingin ihmisten kanssa siellä. Aleksi Neuvonen, Juha Leppänen ja kumppanit on Itä-Suomen yliopiston meidän toimijoiden kanssa on yhdessä, kun me ollaan yliopistossa tätä vaikuttavuusstrategiaamme päivittämässä, niin mietitty näitä asioita. Ja tässä on yksi semmoinen tavallaan jäsennys sen työn pohjalta, että jos puhutaan avoimesta versus suljetusta, jos nyt suljetulla tarkoitetaan tätä perinteistä tapaa
ajatella tiedettä ja tutkimusta, vaikka ei se tietysti suljettua koskaan ollut täysin, mutta käytetään nyt tätä sanaparia tässä, ja sitten tämmöistä paikallista ja globaalia lähestymistapaa. Niin tiedehän on kansainvälistä, sehän on ihan selvä ja ollut sitä oikeastaan aina koko tieteen historian ajan, mutta se ei ole ehkä sanan varsinaisessa merkityksessä ollut kuitenkaan globaalia siinä mielessä, että se on rajoittunut kuitenkin niihin tiedeyhteisöihin, kansainvälisiin tiedeyhteisöihin. Ja nyt jos me ajatellaan, että me oikeasti niin kuin luodaan globaalia vaikuttavuutta, globaalia toimintaympäristöä, tai toimitaan globaalissa toimintaympäristössä tieteenkin suhteen, niin meillä ei ole oikein ollut hyviä malleja siihen. Ja tavallaan sille pitäisi luoda nyt niitä toimintamalleja. Ja silloin tämä avoin tiede on tietenkin se tapa ainakin yrittää tehdä sitä. Mä en nyt mene ollenkaan noihin lokaaleihin asioihin tällä hetkellä, mutta totta kai tällä on myös vaikutusta siihen, kuinka me niin kuin paikallisesti Suomessa tai Suomen sisällä alueellisesti myös hyödynnetään tutkimuksen ja koulutuksen saavutuksia ja tuotteita, niin se, että onko se avointa vai tätä suljettua systeemiä, niin sillä on erittäin suuri merkitys. Mutta ennen kaikkea tässä tämän avoimuuden kautta me voidaan tehdä tieteestä niin kuin aidosti globaalia. Ja se on tietysti paljon sitten muutakin kuin tämä Open Access-julkaiseminen tai edes tutkimusaineistojen avaaminen avoimesti käytettäväksi, joka on hyvin vielä alkuvaiheessa olevaa toimintaa noin suurilta osin, niin tämä avoin tiede on vielä suurempi, niin kuin, miten sen sanotaan, niin kuin ajattelutavan muutos. Et siinä on kysymys kokonaan uudenlaisesta akateemisesta kulttuurista, tai ainakin uudenlaisesta verrattuna siihen, mitä me on totuttu niin tällä viimeisen 100 vuoden aikana tieteestä ja tieteellistä kulttuurista ajattelemaan. Ja onneksi tähän nyt on suuret mahdollisuudet, tämä digitaalisuus ja internet ja avoimet alustat, globaalit alustat mahdollistaa sen. Tähän astihan se globaali avoimuus ei ole kovin helppoa ollut tieteessäkään, koska niitä alustoja ei ole ollut saatavilla, mutta nyt on. Eli tavallaan työkalut siihen globaaliin avoimuuteen kyllä löytyy. Ja silloin meidän täytyy oppia ajattelemaan, että tiede on muutakin kuin ihan niiden tutkijoiden ja tiedeyhteisöjen niin kuin omaa toimintaa ja omaisuutta, vaan se on periaatteessa kuka tahansa voi ensinnäkin hyödyntää tutkimuksen tuloksia ja jopa osallistua sen tutkimustulosten tai tutkimuksen datan tuottamiseen. Eli tullaan tähän kansalaistieteen tematiikkaan. No mitä kaikkea se käytännössä tarkoittaa, niin se on tietysti hyvin kompleksinen ja monimutkainen kysymys, ja täytyy huolehtia myös siitä, että tieteen laatu ja valideetti pysyy kunnossa, mutta lähtökohtaisesti tämä ajattelumalli meidän täytyisi niin kuin pystyä omaksumaan, että me pystytään sitten hakemaan niihin yksityiskohtiin ratkaisuja. Ja nyt kun mietitään tätä vaikuttavuutta, niin yksi semmoinen ajatus, mikä myös on syntynyt, niin nyt kun me ajatellaan palataan vaikka suomalaisten yliopistojen lakisääteisiin tehtäviin, tutkimus, opetus ja yhteiskunnallinen vaikuttavuus, niin tutkimus ja opetushan meille on ollut aika luontaisia tai on hyvinkin luontaisia toimintaosioita, mutta tuon vaikuttavuuden kanssahan me on kipuiltu aina kovasti, että mitä se on, mitä kaikkea se tarkoittaa, miten sitä tehdään ja ennen kaikkea miten sitä mitataan. Ja ei tähän mennessä vielä ihan yksiselitteisiä hyviä malleja siihen kysymykseen ole ministeriön ja yliopistojenkin ponnekkaista yrityksistä huolimatta syntynyt. Mutta entäs me ruvettaisikin ajattelemaan, tai tämä avoimuus, se tutkimuksen ja koulutuksen tulosten saatavuus, avoin saatavuus vaikuttaa tähän, tai tuo tätä uusia reittejä tähän vaikuttavuuteen, niin me ei tarvitsekaan ajatella tätä vaikuttavuutta niin sanottuna kolmantena tehtävänä, vaan me saadaan oikeasti rakennettua se sinne kaiken tutkimus- ja koulutustoiminnan, opetustoiminnan niin kuin sisälle tai se niin kuin osaksi sitä toimintaa. Eli löydetään todellakin niitä vaikuttavuuden reittejä uusia. Mutta se edellyttää kyllä tämä ajattelumallin
ajattelumallin muutosta. Meillähän on hyvin tyypillistä tämmöinen lineaarinen ajattelumalli tässä tutkimuksen ja jopa koulutuksenkin osalta, mutta ennen kaikkea tutkimuksen osalta. Me hyvin kerkeästi vieläkin jaotellaan tutkimus perustutkimukseen, soveltavaan tutkimukseen ja sitten siitä seuraaviin innovaatioihin. Ikään kuin ne on niin kuin erillisiä prosesseja, toisistaan erillään olevia asioita ja vähän eri organisaatiot niitä tekee. Yliopistot tekee perustutkimusta, ammattikorkeat soveltavaa tutkimusta ja yritykset sitten niistä tuottaa innovaatioita. Ja kyllä näitä tämmöisiäkin ihan lineaarisia malleja ja niiden hyödyntämistä, niitä on olemassa, mutta kovin tehokastahan se ei ole. Ja sen tehostaminen varsinkin tästä nykyisestä niin paremmaksi niin on osoittautunut äärimmäisen vaikeaksi. Ja tämän avoimen tieteen ja avoimen niin kuin ajattelutavan kautta niin meidän pitäisi pystyä muuttamaan aivojamme tämmöiseen alusta-ajattelun malliin. Eli syntyy tämmöisiä platformeja, hässäköitä, niin kuin tuossa oikealla puolella on kuvattu. Eli kun meillä on nyt vähän tämmöinen lineaarinen malli ja evoluutio on täysin aivan liian hias muuttamaan meidän aivojamme tämmöiseen alustamalliajatteluun, niin meidän täytyisi niin kuin koulutuksella, aktiivisella toiminnalla opetella toimimaan tämmöisissä ekosysteemeissä. Puhutaan näistä innovaatioekosysteemeistä tai vaikuttavuuden ekosysteemeistä. Mitä ne on käytännössä, niin hyvät mallit puuttuu. Ei meillä ole Suomessa kovin, tai on paljon toimivia malleja tai isompia, pienempiä ekosysteemejä, mutta semmoista systemaattista ekosysteemimallia ja työtä ei ole vielä tehty sen kummemmin kuin Euroopassakaan. Ja kova tarve olisi hyville malleille. Mutta se edellyttää aika vahvaa semmoista toimintakulttuurin muutosta. Mä palaan aina tähän toimintakulttuuriajattelumallin muutokseen, koska se on ihan olennaista. Ja tuossa on nyt joitakin sanapareja sitten lueteltu, mitä kaikkea se ajattelumallin muutos edellyttää. Ja ennen kaikkea, kun puhutaan tutkimuksesta ja sen vaikuttavuudesta, niin tämä teknologiasiirtotyyppinen lineaarinen ajattelu, niin meidän pitää pystyä tämmöiseen muuttamaan sitä ajattelua osaamisen siirtoon. Ja silloin sitä osaamisen siirtoa tapahtuu joka suuntaan, ei vaan yhteen suuntaan. Ja tämä on niin kuin se peruslähtökohta myös tähän avoimeen kulttuuriin. No, sitten jos mennään vaikkapa miettimään yliopistokohtaisesti tätä asiaa. Tämä on yksi tapa, millä me on esimerkiksi yritetty sitä jäsentää omassa strategiatyössämme Itä-Suomen yliopistossa, niin käytetään tämmöisiä sipulimalleja, eli on vähän eri kerrostumia tässä toiminnassa, että jos ajatellaan tuo ydin on se meidän tutkimuksen ne profiilialueet, ne vahvat alueet, mitä meidän tutkimus niin kuin ihan kiistatta sisältää. Ja se on se tehtävä, ydintehtävä yliopistolla, jos puhutaan tutkimuksesta, niin sen kehittäminen kaikin mahdollisin keinoin. Mutta sitten kun mennään tähän tämmöisiin alustoihin tai yhteisöihin, niin siihen tulee mukaan kaikki meidän yhteistyökumppanit, tutkimuslaitokset, ammattikorkeakoulut, sairaalat, mitä nyt kaikkea onkaan, niin näiden kanssa sitten sitä kehittämistyötä pitää tehdä vahvemmin sen avoimen tieteen hengessä yhteisten infrastruktuurien ja muiden toimintatapojen kehittämisen kautta muiden yliopistojen kanssa. Ja sitten tämä ulonkerros on sitten se innovaatio- tai vaikuttavuusekosysteemi, jossa sitten tulee nämä muut yhteistyökumppanit, yritykset, erilaiset organisaatiot, julkiset toimijat mukaan, ja siellä pitäisi pystyä tämän avoimen innovaation kulttuuria sitten hyödyntämään. Ja tämähän ei tarkoita sitten sitä vain, että yliopistot avautuvat, vaan kaikkien mukana olevien organisaatioiden täytyy omaa toimintansa avata samassa hengessä. Silloin me vasta päästään oikeasti siihen avoimeen tieteeseen ja avoimen tieteen hyödyntämiseen. Hienoja kuvia, yksinkertaistettuja rakenteita, mutta tavallaan niin kuin tämän kontekstin ja ajattelumallin pohjaksi rakennettuja, jossa nämä rajapinnat on sitten tärkeitä hahmottaa ihan käytännössä. No, tämä tästä strategiatasosta. Sitten jos mennään siihen arjen tasoon
ja siihen ihan käytännön arkielämän ja käytännön tutkimuksen tekemiseen, niin tämä avoimuushan ei ole vain näitä ylätason käsitteitä eikä tätä strategista ajattelua, vaan se on ihan sen pitää niin kuin läpäistä koko se tutkimusprosessi. Ihan sieltä ensimmäisestä ideasta, mikä tutkijalla tai tutkijoilla yhdessä syntyy, niin sen työstämisestä tutkimussuunnitelmiksi, rahoitushauksi, tutkimuksen tekemisen aikaiseen tutkimusaineiston keräämiseen, käsittelyyn, aineiston kuvailuun ja sitten tullaan näihin säilytys- ja avaamiskysymyksiin. Ja tämä on oikeastaan semmoinen yksi kaavio, jota myös tuossa omassa työssämme, omassa yliopistossamme olemme käyttäneet niin kuin hahmottaaksemme, että mitä kaikkea yliopiston pitäisi tehdä, kenen pitäisi yliopistossa näitä asioita, mitkä on ne vastuutahot ja mitä pitäisi pyrkiä tekemään sitten ehkä enemmän näin kuin yhteisesti kansallisella tasolla. Ja tämä jäsennys on myös lähtökohtana sille Eevan mainitsemalle UNIFin avoimen tieteen työryhmälle, että meillä on nyt vakaa tarkoitus yliopistojen kesken, eikä pelkästään yliopistojen kesken, vaan avata tämä keskustelu myös tutkimuslaitosten ja tutkimusrahoittajien ja muiden tahojen kanssa, että saataisiin tähän maahan nyt ensin kansallisesti semmoinen yhteinen ymmärrys siitä, että mitä meidän kannattaa tehdä niin kuin kansallisella tasolla yhdessä, millä järjestelmillä, esimerkiksi kun mennään tuonne datan säilytykseen, mitkä on sitten enempi organisaatiokohtaisia tehtäviä, ja siellä tietysti hyvien käytäntöjen jakaminen, benchmarkkaaminen, toinen toisiltamme oppiminen on keskeistä. Ja tämän kuvan avulla vaan sen prosessi eri osia on pyritty sitten niin kuin, hahmottamaan. Ja tämä on siinä mielessäkin tärkeää se arjen työn takia, että jos me vaan sanotaan tutkijoille, että avatkaa, teidän pitää toimia avoimen kulttuurin, avoimen tieteen niin kuin periaatteiden mukaisesti, mutta ei tarjota keinoja siihen eikä tukea siihen, niin mitäänhän siitä ei silloin tule. Eli meidän täytyy tarjota tutkijoille ensinnäkin koulutusta, kompetenssia, mutta myös sitten ihan järjestelmätason tukea siihen tutkimuksen avaamiseen. Ja tästä on ihan hyvä tuommoinen kokoava raportti viime kesältä EU-tason working group, joka näitä asioita miettii. Siinä ainakin Eeva Kaunismaa ministeriöstä on ollut mukana. En tiedä, onko ollut muita Suomesta, mutta Eeva ainakin ollut mukana ja sain tämän raportin häneltä. Ja tämä on ihan hyvä. Toki siellä on vielä moni kysymys jää auki, mutta ihan hyvä koonti siitä, mitä kaikkea se tarkoittaa. Ja se tarkoittaa tietysti myös älyttömän monia asioita. Tuo dia ei näy minnekään, eikä sen ole tarkoituskaan näkyä, se vaan kuvaa sitä, että myöskään sillä arjen tasolla ja sen käytännön tutkimustyön tekemisen tasolla kysymys ei ole mistään yksinkertaisista, simppeleistä asioista, mutta nostaisin noita samoja asioita, mitä tuossa Riitta Maijalan puheessakin tuli esille, eli tämä palkitseminen ja meritoituminen. Se on äärimmäisen tärkeää niin yksilötasolla kuin organisaatiotasolla. Ei tutkijan, yksittäisen tutkijan, ei tutkimusryhmän eikä yliopiston kannata edistää sellaisia asioita, jotka ovat niin kuin ulkona siitä, mitä tiedeyhteisö laajasti tekee. Eli se pitää mennä läpi koko systeemin tämä palkitsemis. Miten niitä mitataan, miten siirrytään tästä perinteistä julkaisu- ja siteerauspohjaisesta meritoitumisesta datan avaamiseen ja sen tekemisen, mittaamisen ja meritoitumisen. Nämä ovat niitä kysymyksiä, joihin meidän pitäisi nyt pystyä hakemaan vastauksia, että me pystytään oikeasti edistämään sitä tieteen avaamista käytännön tasolla. Eli tuo kuva on minusta myös aika silleen hyvä kokoava kuva siitä raportissa, jossa nämä eri osa-alueet on kyllä hyvin hahmottu. Eli siellä on tämä politiikkataso, johtajuus, resurssit ja sitten tämä ihan arjen taso, urakysymykset, kuinka rakenteet tukee infrastruktuuri, tekninen ja koulutus ja muu infrastruktuuri tukee sitä, ja kuinka me tarjotaan sitten koulutusta ja osaamista tutkijoille. Ja toimijoita, koko yhteiskunta, eri tasot joutuu tähän tai saa tähän osallistua eri tahoilla. Toki tiedeyhteisöt, yliopistot, muut tiedeyhteisön organisaatiot on tässä aivan keskeisessä roolissa. Me ei missään tapauksessa haluta tätä ulkostaa, vaan otetaan tämä nyt tästä niin kuin vastuuta, että kehitetään näitä asioita. Mutta yhdessä se sana täytyy pitää mielessä, tähän tarvitaan kaikki.
Kiitoksia. Näillä sanoilla vähän yritin tässä pohtia tätä eri tason avoimuuden johtamiseen liittyviä tematiikkoja. Kiitos. Kiitos. Kysymyksiä, kommentteja? Pauli Assinen, ole hyvä. Pauli Assinen Helsingin yliopiston kirjastosta. Kiitos mielenkiintoisesta esityksestä. Mulla ei vaivaamaan vähän, jos otat sen edellisen kalvon. Tämän yhdistäminen siihen hässäköihin. Eli onko tämä rakenne ja ne hässäköt jollain tavalla yhdistettävissä reaalimaailmassa? Mielestäni on, että se hässäkkä on enemmän se toimintakulttuurikysymys, että puhutaan nyt sitten nyt mennään sitten, jos mihin ei ollut aikaa, niin tähän tieteen tekemisen monitieteisiin temaattisiin kokonaisiin. Tiedettähän pitäisi tehdä temaattisena kokonaisiin, että tutkijoiden tutkijayhteisöjen pitää muodostaa hässäköitä keskenään. Sitten kun mennään vaikuttavuustasolle, niin siellä sitten ympäröivän yhteiskunnan yritysten muodostaa hässäköitä keskenään. Tämä kuvaa enempi kuvaa sitä, että mitä meidän täytyy niin kuin organisaationa ottaa huomioon ja kehittää, että me saamme tutkijalle valmiuksia siihen hässäkkätoimintaan. Oli se sitten tutkimustyötä tai sitä vaikuttavuuden rajapintatyötä. Että se hässäkkä toteutuu, niin meidän täytyy kouluttaa ihmisiä, meidän täytyy tarjota heille niin kuin järjestelmiä ja mahdollisuuksia tehdä sitä. Siinä mielessä nämä kyllä niin kuin saadaan niin kuin sovitettua yhteen. Niin, tämä kuulostaa vähän semmoiselta niin kuin fuusioreaktori, että siellä on niin kuin kauhean hässäkkä siellä sisällä ja sitten on joku magneettikenttä ympärillä, joka pitää sen hässäkän kasassa kuitenkin, ettei se räjähdä kokonaan sinne. Niin. Mä sitä hässäkällä tarkoitan enemmän sitä toimintamallia, toimintakulttuuria ja semmoista, että se tieto siirtyy, osaaminen siirtyy kaikkiin suuntiin. Mutta totta kai se vaatii myös järjestelmällistä kouluttautumista ja myös sitten tätä, että nämä meritoitumisen ja rahoituksen systeemi tukee sitä. Kristiina Hormia-Poutanen. Joo, tosiaan Kristiina Hormia-Poutanen Kansalliskirjastosta. Ja myös toimin Liberin, eli eurooppalaisen tieteellisten kirjastojen verkoston puheenjohtajana. Ja siinä roolissa tässä Open Science Policy Platformissa. Ihan ensi alkuun kiitokset ATT-hankkeesta. Ihan hienoja tuloksia on saatu näiden vuosien aikana. Ja varmaankin kaikki täällä huoneessa olevat henkilöt ovat jollakin tavalla tähän osallistuneet. Minulla olisi kommentti. Me täällä olevat ihmiset, niin ollaan ikään kuin jo, me ollaan omaksuttu tämä ajatus tästä avoimesta tieteestä ja tähän suuntaan tulee mennä, mutta varmaankin meillä on Suomessa hyvin paljon tutkijoita, opiskelijoita, toimijoita, kansalaisia, jotka ei ymmärrä tästä mitään. Ja ihan tämä samanlainen havainto on myös Euroopassa. Eli me pitäisin hirveän tärkeänä, että jatkuvasti pidettäisiin yllä keskustelua tästä avoimesta tieteestä ja ehkä ennen kaikkea niin kuin tulosten kautta. Eli pystyttäisiin niin kuin osoittamaan, että mitä vaikuttavuutta, mitä ihan konkreettista vaikka kansalaiselle niin kuin tulee, minkälaisia ongelmia on ratkaistu. Eli tämmöinen ymmärryksen jatkuva niin kuin lisääminen, niin pitäisin sitä hirveän tärkeänä. Ja sitten yhtenä osana ehkä tähän liittyen, niin myös tätä jatkuvaa koulutusta, että kyllä meillä on varmasti niin kuin tutkimusorganisaatioiden toimijoissa niin paljon vielä väkeä, jotka tarvii sitä osaamisen kehittämistä ja nimenomaan yhteistyönä, että eihän meillä ole mitään yhtä tahoa, joka pystyy kouluttamaan, vaan siinä täytyy ottaa ne maan parhaat asiantuntijat sitten mukaan. Joo, ihan kommenttina tuohon juuri näin ja tässä salissakin ja näiden asioiden äärellähän meillä on yleensä niin kuin uskovat ovat yhdessä, mutta juuri näin, että meidän pitää niin kuin pystyä, ja sitä mä yritin tuossa alussa sanoa, että se on niin kuin läpi yhteiskunnan kulkeva ajatusmuutos on tämä avoimuus, ja se ei riitä, että tutkijayhteisöt tai osa tutkijayhteisöstä ikään kuin ymmärtää ja toimii sen pohjalta, vaan koko yhteiskunnan muutoksesta on kysymys, ja juuri näin, että narratiivien ja esimerkkien kauttahan sitä pitää myös tuoda näkyväksi. Hei, Pekka Arponen, Aalto-yliopisto, ja
tiedeakatemioiden data-asian kansalliskomitea. Sellaista olisin kysynyt, että kun nyt nämä ATT-hankkeen arkkitehtuuri- ja palvelusuunnitelmat on menossa käytäntöön, tämä on hirveän iso asia, ja nyt näitä palveluita ruvetaan toteuttamaan sillä tavalla, että tämä tulee niin kuin tutkijoiden arkeen. Niin minkä verran tätä on katsottu, miten niin kuin katsottu yhteen näiden eurooppalaisten niin kuin vahvasti tulossa olevien palveluiden tarjonnan kanssa? Että onko tämä ATT-suunnasta tuleva hieno arkkitehtuurisuunnitelma, niin onko se niin kuin synkronoitu näiden eurooppalaisten aloitteiden kanssa? Tästä voi tulla ongelmia, jos niin kuin nämä isot eurooppalaiset aloitteet menee eri suuntaan kansalliset. Tästä varmaan niin kuin ATT-hankkeessa syvemmin sisällä olleet osaa paremmin kommentoida niin kuin ATT-hankkeen osalta, mutta se käsitys, mikä mulla on syntynyt tästä EU-tason ja kansallisen tason niin kuin synkronista, niin siitä nimenomaan nyt on kysymys, että EU:ssa puhutaan tästä European Science, Open Science Cloudista, mutta kun kysyy he sitten siellä, ja siitähän on tulossa nyt joulukuussa ilmeisesti joku tarkempikin paperit, mitä se tarkoittaa, mutta että tällä hetkellä vastaukset on ollut sitä tasoa, että kansallisesti pitää nyt sitten myös rakentaa näitä pilviä ja miettiä, että se voi olla tämmöinen kansallisten pilvien pilvi sitten se European Science Cloud, että kyllä meillä edelleenkin on vakuuttunut siitä, että jos me tehdään nyt systemaattisesti, tehokkaasti Suomessa töitä, pyritään ratkaisemaan yhdessä näitä asioita, niin me pystytään aika paljon myös vaikuttamaan siihen, minkälaisia ratkaisuja siellä EU-tasolla tehdään. Ei siellä valmiita malleja myöskään, mutta äärimmäisen tärkeää se synkroni on olemassa, koska siinä on ihan sama kuin kansallisesti, jos me tehdään osa organisaatioita tai osa ratkaisuja, niin siitä tulee huono, siitä ei tule kokonaisuutta, niin samalla EU-tasolla siitä ei tule kokonaisuutta, ellei sitä jotenkin synkata tässä vaiheessa. Nyt on vielä aikaa siihen, mutta juna menee koko ajan eteenpäin, jos ei sitä tehdä nyt suunnitelmallisesti, niin ne syntyy sitten ad hoc, ja sitten niitä on vaikea korjata niin kuin jälkeenpäin. Kiitos. Vielä. Nyt sallin tämän vielä. Ja, kiitos. Mä vaihdan vähän roolia, eli nyt esimerkiksi OpenAIRE-projektin National Open Access Desk-roolissa, ja tähän kysymykseen näistä eurooppalaisista palveluista ja kansallisista palveluista, niin tällä hetkellä on just se hetki, nyt kun pitäisi ottaa kantaa näihin. Eli viimeinen kokemus mulla on, tuosta syyskuulta oli tämmöinen Open Science Fair-tapahtuma Ateenassa, ja siellä oli European Open Science Cloud järjesti kaksikin työpajaa, joissa nimenomaan me tehtiin sitten ryhmätöitä, joissa mietittiin, että miten paikalliset ja kansalliset palvelut voi liittyä tähän European Open Science Cloudiin. Ja sieltä tosiaan on tulossa nyt näitä enemmän pilveä, tai siis vähemmän pilveä ja enemmän dokumentaatiota seuraavien kuukausien ja puolen vuoden sisällä, mutta nyt on, niin kuin rehtori Mönkkönen tuossa totesi, nyt on aika ottaa kantaa sinne, että mitä me halutaan, minkälaisia vaatimuksia me halutaan esittää näille yhteisille palveluille, keskitetyille palveluille ja kansallisille palveluille. Ja mä toivon, että tämä työ jatkuu mielelläni. Käytän tätä sanaa niin kuin muutkin täällä, että yhdessä ollaan sinne Eurooppaan päin, niin silloin meillä on niin kuin voimaa sanoakin jotain. Kiitos. Kiitos.